Täytyy kyllä sanoa, että olisi ollut ykkössiä, kun on todella raju. Joo. Kaveri oli aika hakaverkulla. Eikö me oteta yhden oluetta? Ota kaljaa. Onko susta lonke? Ari, ei limpparia vaan. Mitä sulla on huomenna? Onko sulla mitään huomenna? Ei mulla huomenna ole mitään. No, 2 A-olut, joo. 2 A-olutta ja talon lonke. Ensi puras. Pitäisikö mennä oikein pöytään niistä? Rantala tuli siihen, se ei huomannut jälkistä. Anna mä kerran. Rantala tuli, niin se jätti sellainen kyllä auki. Mies Kari, onko sulla huomenna paha päivä? Virtanen, onko sulla mitään huomenna? Ei, on normipäivä. Eiks mä ota joku kunnon tumut sitten? Ilman. Uusi allukola! Ei mä en ole